sateana syksynä sammala kasvaa pitkin puun runkoa. Ahaa, ilkeä vakooja! Räppisepin on tuhottava se! Au! Päästä irti, Henri! Räppisepi on universumin valtias! Äiti! Yes! Ja nyt räppisepi-maratoni! 6 tuntia räppisepi-taivasta! Pekka! Henri! Äiti! Henri kääri minut! Ei saa olla ilkeä, Henri. Älä välitä, Pekka. Katso! Kivaa! Mennäänkö retkelle, niin voin kokeilla niitä? Retkelle? Ei! Sepä olikin hyvä ajatus. Ei! Niin, Henri. Nyt lähdetään retkelle. Ei sadetta, ei lunta, ei rakeita. Pahus! Vanhemmat ei ikinä sano mitään kivaa, vaikka pane TV päälle, räppisepi-maraton alkaa. Ei. Ne sanoo vain kurjia juttuja. Henri, nyt retkelle! Turha piileskellä, mennään! Ei käy! Mun pitää katsoa räppisepiä! Älä ole typerä, Henri. Mennään autoon. Jippii! Autoon! Miksi autolla? Puistohan on lähellä. Lähdetään kunnon retkelle. Maaseudulle. Maalle? Ei! Siellähän voi olla kanoja! Ihmissyöjäkanoja! Retkellään vaan tässä lähellä. Ei on ei, Henri. Te tulette kyllä vielä katumaan. Olisi pitänyt kuunnella Henriä. Kuka olisi uskonut, että ihmissyöjäkanat syövät Henri-kultamme? En enää ikinä syö munakasta. Henri! Autoon! Enkä mene, minä olen kaupunkilainen. Takaisin, Henri! Kiinnitä turvavyö ja ole ihmisiksi. Katsokaa! Metsäkyyhky! Tule ulos, Henri. Et voi pakottaa. Hyvä, mutta jokainen askeleeni on 5 senttiä pois taskurahastasi. 5, 10, 15, 20. Ja räppisepi menee sivuun tämän takia. Henri! Pähkinänokkeli, tosi harvinainen. Voi, nyt se lähti. Vähät siitä. Äiti! Henri otti mun kiikarit! Anna takaisin ne, Henri. Jääk! Haha! Tuli ihan pimeä. Haistakaa tätä raitista ilmaa. Minä haistan vain kakanhajun. Sinäkö, Pekka? Äiti! Henri syyttää minua! Ei saa olla tuhma, Henri. Kuules, Henri, voisit vaikka auttaa Pekkaa luontoprojektissa. Okei. Mutta tuohan on ampiaispesä. Nehän voi pistää. Ei ne pistä, kun niille laulaa. Kukaan muu ei tuo ampiaista. Saat 10 helposti. Oho. Frère Jacques, dormez-vous. Laula, Pekka, laula. Sonnez les matines,
Sonelle Matin. Tule heti sieltä pois, Pekka! Ei hätää, isä. Henri sanoi, että jos niille laulaa, ne ei pistä. Sonelle Matine. Seis, Pekka! Totta kai ne pistävät! Tule alas heti! Kuinka saatoit olla niin ilkeä, Henri? Isä käski auttaa Pekan luontoprojektissa ja minä autoin. Turvallisesti. Olisi sanonut vähän tarkemmin. Tule, Henri! Heureka! Nyt keksin! Nyt äkkiä järvelle, niin pääsin katsomaan räppisepiä. Hei, juostaan! Eikö olekin kivaa? Niin sitä pitää, Henri! Ui! Nyt järvelle! Polttavia nokkosia! Juostaan, Henri! Kuka on ekana järvellä? Siellä se on! Se näkyy jo! Järvi näkyy! Mennään oikopolkua! Tiesin, että Henri tykkäisi retkestä. Frère Jacques, Frère Jacques, dormez-vous, dormez-vous. Sonne le matin, ding dang dong, ding dang dong. Myöhästyn räppisepistä. Miten saisin ne kiirehtimään? Nyt sen keksin. Juostaan! Dang dong. Eihän tuo ole lehmä. Ei ole, se on sonni. Oh-oh. Kauhistus! Nopeammin äkkiä, iskä! Lujempaa, lujempaa! Äkkiä, isä, äkkiä! Kumpparini! Se oli mahtavaa. Järvi on tuolla. Ei olisi pitänyt tulla oikopolkua. Aidoilla on tarkoituksensa. Minähän sanoin, että maalla on vaarallista. Na. Lopeta, Henri. Sinä härnäät sitä. Entäs sitten? Sehän on aitauksessa. Oh-oh. Nyt mentiin! Tänne päin! Nyt ollaan järvellä. Lähdetäänkö kotiin? Oi, oletpa vilustunut pahasti. Lepää nyt kaikessa rauhassa. Joo, äiti. Ehkä seuraavan kerran mennään vain puistoon. Sinä pilasit mun kumpparit. Mitäs lähdit niissä ulos? Enkä edes saanut mitään mun luontoprojektiini. Miten olisi tämä? Ei saa! Vie se pois! Ja tässä on sille hyvä lammikko. Äiti! Ja seuraavaksi taas uusi Räppisepi-jakso. Yes! Räppisepi go!